No mutta hyvää morjesta jälleen. Hei, tossa nettiä selaillessani tuli tämmönen jälleen uusi sapuska vastaan, mitä en oo kokeillut vielä. Eli natsopelti. Ja tämähän on heti semmonen asia, mikä mua rupesi saman tien kiinnostamaan. Sapuskat, ne vaan kiinnostaa, niin. Niin eiköhän me sitten ruveta koko porukan voimiin tässä testailemaan se natsopelti. Raaka-aineiden pariin. Katsotaan mitä täältä löytyy. No siinä on ensin rypsiöljyä vähän paistamiseen, jauhelihaa, maissilastuja, tomaattimurskaa, sipuli sekä parit valkosipulin kynnet, ihan peruspaprika ja tommonen medium chili, mausteeksi suolaa, takomaustetta, savustettua paprikajauhetta. Juustokastikkeeseen tietysti tarvitaan tätä cheddaria, voita, pari ruokalusikallista vehnäjauhoja ja maitoa. Ja siitähän me ruvetaan väsäilemään. No niin, siitä tuli hyvää hakkelusta. Ei muuta kuin jatketaan eteenpäin ja otetaan toi paistinpannu. Ruikastaa sitä rypsiöljyä, semmonen pikkunen liraus. No nyt kun se pannu rupeaa jo haiskahtaa vähän lämpöiseltä, niin pistetään nämä just pilkotut sipulit ja paprikat ja chilit myös sinne. Joho, eiköhän paiskata tää jauheliha kanssa sinne sekaan. Jes, jauhelihan almost kypsää, eli ruvetaanhan maustamaan. Lähdetään nyt tosta ihan perussuolasta liikkeelle. Tää semmonen teelusikallinen. Savustettua paprikajauhetta. Takomauste. Tätä voisi pistää tämmöisen ruokalusikallisen ainakin, jos se vähän jopa reilu. Tähän sitä makua tähän vähän saada. Joo, pistetään siihen tämmönen 1,5. No, saattaa mennä jopa 2 ruokalusikallista. Jep, se on hyvä. Pikku vatkaukset vielä tietenkin, että mausteet sekoittuisi mahdollisimman tasaisesti tähän seokseen. Ai että tää muuten tuoksuu nyt aivan järkyttävän hyvältä. Ja ettei menisi ihan arpapeliksi niin kuin yleensä menee, niin otetaan pikku maistia tuosta jauhelihaseoksesta, että onko siinä tarpeeksi mausteita. Aha. Tältäkö se nyt sitten maistuu? Joo, ja pistän pikkusen lisää mausteita. Sovittu. No nyt kun meillä on tää maustamispuoli ihan hanskassa, niin pistetään tää tomaattimurska seuraavaksi. Tää tomaattimurskahan oli myös vähän maustettu ja yrteillä valmiiksi, niin siitä saadaan pikku ekstra mausteet. Pyörätetään muuten vähän vettä tuolta, että lähtee noin kaikki tavarat pöntöstä pois. No niin, pönttö on tyhjä. Pistää levyä vähän pienemmälle. Vähän sekoitellaan ja pistää vielä toi kansi päälle, että se saa muhia siellä hetken aikaa. Soosit saa siellä pulputella vaikka semmoisen joku 10 minuuttia suunnilleen, ja sillä välin meillä onkin hyvä aika tehdä tää juustokastike. Eli ei muuta kuin uusi instrumentti käyttöön ja ruvetaan sorvaamaan. Ja tässä vaiheessa jos yhtään pahitteeksi muistaa kääntää myös sen uunin lämpeämään 200 asteeseen jo valmiiksi, niin ei tarvitse sitä odotella enää. Mutta ennen kuin menee sinne uuniin, niin pistetään tähän kuumalle kattilalle noin 25 grammaa voita. Ihan kuulostaa siltä, että voi sanoa jo riks, raks ja box, niin eiköhän pistetä nämä 2 ruokalusikallista vehnäjauhoja sinne.
sinne kanssa. Vähän käännellään tässä, että ihan kärvähä tonne kattilan pohjaan. Pikkusen heitän vielä lisää voita sinne, niin ei jää ihan kuivaksi. Ja tällä tyhjällä voipaperilla tehdään kohta tämmönen pikkunen sipasu tuohon uunivuokaan. Okeli, nyt rupeaa jauhot olemaan jo aika hyvin ruskistuneita, niin ruvetaan kaataa tätä maitoa. Joo, nyt sekoitellaan ja lämmitellään tätä maitoa. Tätähän ei passaisi jättää sitä yksinään tänne, ettei tää ihan pala pohjaa. No niin, nyt tätä juustokastikkeen alkua on tässä hämmennelty 5 minuuttia ja se on tosi kuumaa. Eli nyt pistetään se cheddar-juustoraaste tänne seuraavaksi. Tämä juustokastikkeen levy nyt on käännetty jo pois päältä, eli se saa vaan tässä jälkilämmöllä enää olla hetken aikaa. Ja täällä viereisellä levyllä, käänsin tämänkin pois päältä, niin rupeaa olemaan aika hyvät soosit tulossa. Ruvetaan nyt katselemaan sitä vuokaa. Tuossa äsken mainitsin tästä tyhjästä voipaperista. Eli tällä mä voitelen nyt tämän vuuan tästä ihan vaan kevyesti. Voi hyvin olla, että ei tää edes mitään voitelua tarviskaan. Mutta nyt kun sattui tällainen herkkupala tähän tarjolle, niin kyllähän tää käytetään. Pohjille pistetään nämä maissilastut. Ne on ihan hyviä nämä rainbowt. Mä oon käyttänyt näitä myös tortilloiden kanssa. Ja nämä on jo valmiiksi vähän suolattuja, niin oikein hyviä. Suosittelen. No niin, ei hiplata mitään enempää. Päälle kaadetaan tämä ihana jauhelihasoosi. Tää kyllä tuoksuu aivan taivaalliselta. Joo, ja koko komeuden vielä kruunaan tää juustokastike. No mutta hei, se on sillä hyvä. Ei muuta kuin pistetään sen 200 asteiseen uuniin noin 10 minuuttia. Hei, jos oikein haluaisi olla nokkela ja noheva, niin tässä kun on 10 minuuttia luppa-aikaa, niin voisi pyöräyttää semmoisen kivan pienen salaatin, vaikka ton natsopellin tai itse asiassa natsovuuan kaveriksi. Mutta enpäs tiedä, onko niin nokkela tai noheva. Se nähdään kohta. Että eiköhän ruveta nyt sitä natsovuokaa maistelee. Tässä vaiheessa pitää sanoa, että tosissaan en ole koskaan aikaisemmin tätä kokeillut, että nyt on kyllä odotukset aika korkealla. Joo, siitä. Tän näköinen se on lähikuvissa ja tän näköinen se menee mun suuhun. Tänä keskiviikkona mä antaisin tälle natsopellille arvosanaksi semmosen 8,5. No siinähän meillä nyt oli tällä kertaa natsovuokaa. Käy kommentoimassa ihmeessä alas oma mielipiteisiin, mitä mieltä olit. Oliko hyvä, huono ja oletko itse tehnyt natsopeltiä tai vuokaa? Ja samalla kun kirjailet sen kommentin, niin muistathan painaa sieltä ehdottomasti tämän kanavan tilaukseen. Se on helppoa eikä maksa yhtään mitään. Tämä kanavahan oli ja on edelleen Jeenosen Tube-kanava. Toivottavasti pidit näkemästäsi ja nähtäilkäämme myös ensi videon parissa. Siihen asti, hei hei! Ja siirrytään tuonne raaka-aineiden pariin saman tien. No niin, siinä oli tästä